Okei, okay. Mutta hei, nytte katsotaan, miten helvetin hieno tää nytte on. Neiti Constable, take me away. Katsotaan, onko kulta-aseet tässä, miten hieno. Kulta-aseet oikeastaan näyttää tällä aika hienolle. En tiedä, pitäisikö hankkia kulta-aseet diivalle. Kun mulla on ollut nytten... Kurkkaa kans. Mulla on ollut nytten vähän sillä lailla ihmeellistä, mulla on vasta yksi kulta-ase joku rahinilla, mutta... Siis mä meinasin aluksi, että mä hankin Faralle mun toisen kulta-aseen, mutta sitten mä oon nytten niin kuin ollut sillä lailla, että ei ole ollut niin... Faralla ei ole niin kiva pelata aina. Silloin on välillä tosi mukava pelata, mutta mä esimerkiksi Junkratilla tykkään pelata yleisesti paljon enemmän, niin mä mietin, että mä ostan Junkratille kulta-aseen, koska se näyttää... Koska Junkis on ehkä mun yksi toinen lempihahmoni, ja se näyttää ihan hienolle, mutta... En mä tiedä, Diiva saattaa ehkä pölliä tämän kunnian, toi näyttää tosi kivalle. Mä tykkään edelleen niin kuin tästä perustiivasta niin paljon enemmän. Vähän en tykkää. Mulla tulee tossa mieleen joku helveti teinihoro cosplay jamas jossain helveti anime-messuilla, niin ei kiitos. Joo. Toi Carbon Fiber on kyllä aika kova. Tai itestään noin kaikki. En mä kyllä, toi Korea on ehkä vähän huono. Noi White Rabbit ja Carbon Fiber on kyllä aika kovat. Oi vittu, miten hieno yksityiskohta, saakeli. Tää Diivalla, kun on tää poliisiskini päällä, ja sitten tekee tän partion emoten, eli tämän, missä se alkaa tanssimaan, alkaa vilkkuu valot ja se on diskomusa, niin siinä alkaa noin poliisivalot vilkkumaan, kun tekee sen. Sais nyt Andreas päättää, niin se ottaa. GTA ja sä oikein fillat. Juu. No niin. Joo, voi vittu, onko sillä mitään väliä, että ootat sen viimeisenä, jossa meinaat ottaa sen vitun videomeikkeri. Hyvä video vaatii hyvä videomeikkeri. Kattokaa nyt vittu, minulla on hieno skinni, ihailkaa minua saatana. Kattokaa miten nätti se on. Tämän takia piti kärsiä ihan helvetin paljon sen vitun Heroes of the Stormin kanssa. Kaikki oli 2 tunnin arvosta. Niin, no sitä ennen piti pelata vielä toiset 2 tuntia, että sellaisen Onigenshin, kun sitä piti pelata ensin. Vain 4 tunnin tähden. Niin 4 tuntia sitä paskaa peliä piti pelata, että tän sai, niin minä muuten vittu... Musta tulee diivameini nytte. Lyödäänkö vetoa, että mä vedän tässä pelissä ekan tapon? Ekan tapon? Ekan vitun tapon. Mä spreijaan mun hieno spreittoon pää. Joo. Ei muuta kuin menoa sitten. Siellähän on Mei! Toi Mei halus, yritti laittaa tuohon pääovelle ton jääseinän, mutta Mei, kun kaikki meni tuosta oikeanpuoleisesta ovesta, niin se oli silleen ihan hämmentynyt, että mitä vittua. Me dominoidaan tää peli liian hyvin. No koska niiltä lähti äsken 3 pelaajaa ja sitten niiltä kuoli vielä ne 2 ainoita, ketkä oli elossa, niin... Ei, mä oon Widowmaker. Niin vittu, tietenkin. Kuinka monta peli me ollaan hävitty, kun mä oon pelannut Widowmakeria? No en oo kyllä pannut merkille, mutta... Ei kovin monta. Ai niin, huoneessa tulee Roadhog tai joku muu vastaava mölli. Mä olin menossa katsoa sun karjeroprofiilista sun voittoprosenttia video... Ai, kato vittu! Olin menossa katsoa sun voittoprosenttia Widowmakerillä, mutta meiltähän kuoleekin väkeä, niin en mä uskallu. No, sieltä tulee sottu, mitä vittua saatan payload tulee työntää, vaan tuo muitten vihujen eteen. Joku joutuu triggereihin. No, siis ei tän pitäis näin mennä, että minä joudun työntämään payloadia, kun... Minä olen Diiva, minä lähdin nyt! Mitä payload? Toi payload on ihan perseestä! Se työntää mua eteenpäin, tää näkyy tää Hanso kilkä, niin payload työntää vaan, kun mä koitan tästä pois siitä. Noi. No voi vittu! Ei tän kuulus mennä näin! Police the post! Police the post! Noin. Hansu vittu. Poliisi the post! Kyttä tulee! Kyttä juttu! Nettivinkki! Oi vittu! Ja sitten sieltä ihan oikee vitun turvallisuuspäällikkö ampui mut alas. Genshin on sit ulti. Joo, kyllä niillä taitaa kaikilla olla. No, Genshin käytti omansa nyt. Ei mitään vittu, mä nyt vasta älysin tää! Vittu hieno yksityiskohta! Vittu! Hei, nyt kaikki kuunnelkaa! Mä en kuulu yhtään mitään. No et kuulukaan, sä et ollut mun lähellä, mutta mä puhuin niinku katsojille pääasiassa. Poliisipillit soi, kun tällä Diiva Mekillä lentelee. Mitä vittua, kui hieno!
siellä tapahtuu ja minä en oo paikalla. Älä, me dominoitiin tää pelihatoissa. Tässä meni ehkä 6 minuuttia ja me ollaan voitossa täällä. Vittu, miten hyvä pommi se oli. No okei, okei, se meni oikeastaan ihan hyvin. Mä en pääse yli tästä, että kuuluu noin poliisipillit, kun tällä lentää. Tää on ihan vittu hieno. Fuck my cool, Natalin hella boys. Tuu täältä tämmönen full helppä. Missä vitussa? Poliisit on boostoni! Okei, okay, hei, se on brälyski, että se voi häkätä paskaa. Oi perkele. Auttakie nyt joku. Auttakie minua alas täältä. No niin, mä oon täällä ylhäällä, mä en pääse tältä pois, mulla ei oo mekki käytössä, niin... Kaikki ampuu minua! Niillä on shield-generaattori jossakin. Mutta missä? Mitä vittua nää valaistusbukit on? Aha, tässä. Sinä et voi minua estää, Symmetra. Noin, haha! Pääsin karkuunkin vielä. Mulla ulti, nyt puhattua niitä tappoi. Sieltä tuli heti, kato, heti kun on ulti päällä. Noin. Mitä tää Mersu tekee? Mersu tulee paikalle, se oli minä tapaan kaikkia! Tää on niin paskaa, meillä on healeri ja mä otan jumalattomasti damakea kaikesta. Oppista! Sinä, Oni Genji Kyrpän syylä! Jes, mä voitin sen! Demais. Ai, kato, no sai silti! Mitä mä tein? Siinä onkin taas luotettava poliisi. No mä eikö jaa, joo, tää on poliisi räjäyttää oma ajoneuvos ja ottaa selfieä. Kyllä. Seems like Finland. Mä en halua enää pelata videomakeria, mä pettyin tähän peliin. Ihana kuulla. Ei ole. Kyllä on. Mä tarvin kovemman haamu. Hi. Katos tää. Mikä vittu on tryhardit? Nää ampuu kato, mua, vaikka me ollaan waitingissä vastaan. No kato! Sieltä! Ei mun pop kudit! Tähän mä hoitan! Kiele stiili! Kuole paska! Sukella taas tänne ja... Jaha, okei, ei sitten. Hieno dive ole. Genji tulee... ...rönkyttämään minua perseeseen! Hei, siellä on Widowmaker! Ja se, tuo, tota Genji kuoli, kun oli tippumassa healthpackin päälle, niin mä tapuin sen. Ah, noin. Nyt se pointti, hei. Kuka ei pois pointilla? Kaikki etti tappoi. Lucio tappoi itsensä, jaa. Aattelin tässä tappaa itteni. Ajattelin, että tässä Oona. Ai jaha. Minä ajattelen aina ja vain Oona. Oo, nyt tuo tappoi. Elikkä videomakeria tässä tapauksessa siis upsis. Mikä trakkaustarina tää oli? Tänne tuli niinku hirveen väki jo kraiskaamaan mua, kun mä olin videomakerin kimpussa pelastamaan tota videomakeria. Mä ajattelen aina ja vain videomakeria. Niin mäkin. Mulla on vähän yksi kana kynittävänä sen kanssa. Oh, Macri! Oi. Tällas siinä on oma teet täällä, mene pois! Aha, Widowmaker, terve! Mulla olikin vähän sun kanssa yksi juttu kesken. Hei, mulla on pois ulti. Noin. Tiedätkö mitä mä ihailtais niinku varmaan koko peliä? Mä en tiedä minkä helvetin takia mä ihailin sitä. No. Tota maito mainos tuo seinä. Mitä? Ai, mä oon kattonut tommonen... Tarkas tollanen tohon väliin! Oi, mitä vittua triple! Toi no, vittu! Team killi! Jaa. No vaan 2 noista oli ton mun pommi ansiota, mutta... Roadhog vaan tanssii täällä. Terve. Se taisi olla play of the game. Se taisi olla, kukakohan tosta saa. Minä saatan ehkä saada, mutta en ihmettele, jos joku muukin. Sen saattaa joku muukin saada, siinä oli niin monta osallisena tossa. 1-0. Widowmaker, läpäs lähet... Noin! Sä kuolet sinne ihan pian. Enkä kuole. Mä koitan antaa sua etuutta täältä. No, niin vaan, en mä ikinä kuole mihinkään. Oi, paitsi nyt. Mayday. Ei! Ette tule, minä pidi vittu, minä muupatti alas.
Lucio, hei, lopetapas nyt se tanssiminen siellä. Vittu Hanso, lopeta lain nimessä! Mä ja Hanso vaihdettiin isku. Pysäyttäkää varas! Mä en tiedä mitä sä oot varastanut, mutta jotakin sun on pakko olla varastanut, kun juokset noin kovaa karkuun. Ei, sieltä tulee saatana poliisi kakkonen. Ah! Ei, melkein sen buupattua videomekkereen vittu. Et karkaa! Ah! Sinä vitun lusmu. Mä saan ulti pitkä. Sit kun mä oon käyttänyt mun ultiin, mä vaihdan haamu. Tänäsin sen toisena puolelle mappia vai musta? On sieltä tulee lohikäärme. Ja sä kuoli siihen. Tähän tapaan, noin! Äijä kuolee siinä niinku ihan just. Mekki vaan hajoo, en mä mitään kuole. Oi että siitä vidovi! Juu, mä tein yli puolet tämän oikeastaan, ei tarvitse. Se on nyt varmistettu, muusta tulee diva meidi. Ah, oh, noin! Ulti! Tappakaa rotta, boy! Nytten tästä tehdään jotain. Nyt kuolee jotain. Venäläinen homopaska. Take it, bitch. Mä vihaan sitä. Tosta nytten tollanen tohon jäynä. Ai ai ai. Siihen kuolikin joku. Mä vihaan tämän näistä, kun aina pakko niinku hakat sen. Se on niin. Mä vihaan sitä haamoa yli kaiken. Tämä oli ihan helvetin hyvä peli. Me ollaan dominoitu nää kaikki. Paitsi se yksi, missä me hävittiin. Oi, ettei kukassa siinä taas. Täällä poliisi taas paha teos. Niinpä. Tärkeä yksityiskohta, pitää tuhota se trappi siitä. Tuhonnut kaksi robottia. Valtion rahat haisee aika nopeasti tätä myötä. Joo. Tää on hyvä kenttä. Hei, tiedätkö mitä pelaa? Mä oon tässä kentässä ihan vituilla täällä haamua. Winston. Me voidaan tehdä niinku tank party. Joo. Nyt kun sais jotakin hiiliä vielä tänne. Mitä täällä on paljon nytten niinku tälleen pienilevellistä porukkaa. Täällä on 19-levellinen Tracer. Meillä on 30-levellinen Macri. Ja sä sanot niinku ihan vihollisillekin, että tee killers. sä sanot koko peliin niinku chattiin, että... Noin. Täällä on Maypointilla apua! Tappakaa Lucio! Mä dominoin nyt. Auttakaa! No joo, se on kuollut sään. Oh, jes, pelastit henkeni, jes. 4-0. Kulta mitalilla, peli on mennyt alle minuutti. Ei tarvi kiittää, play of the game. Mut mä tapa kyllä to... Ei vittu, tää on ihan tän jatkiin. Reaper on kuollut. No niin, terve vaan ihmiset! Vitun mei blokkas tuolla seinällä koko paskan! Oi että nyt! Junkratti teki hieno! Nyt tää vasaramies vaan täältä paskaksi. Oi, se soolo ulttas minut! Mitä vittua? Se oli ihan paniikissa, että se kuolee. Mä pistän mun telttani pystyyn. keskelle vaan voittia tähän, mä pistän dendon pystyyn. Ja nyt se katos. Oli hyvä teltta. Mä varauduin yllättäviin. Täällä on Reaperi täällä pointilla. Ai, ai, jättä. Mitä tää Mersu tekee sen soolo-resaston? En mä tiedä, kun se on kuolee taas. Ei, se lesas Lucionkin. Ai jaa, okei. Okay. Mä nyt tapaan se ihan. Noita akka kuolee noin. Auttakaa. Lisää mun helahto. Reaperi on ihan kuollut. Se on kuollut mies niinku ihan kirjaimellisesti. Yes! Mä teen yllätyshyökkäyksen. Tämä vitun mei. Kato, mei kuolee mun yllätyshyökkäyksellä. Ei kuole, vaan kuole itse, tää on perseestä. Ei, minähän kuolen itse. Varo, suojahdataan, juoksen. Reaper TPS jonnekin, mä kuulin sen äänen. Mä tapan nyt tästä Bonnia. Nyt Reaperi sä kuolet. Ah, jes, mä sain sen ultimata. Vittu ulti veiste, tässä mä oon. Aha, hupsis bouncepadi. Täällä on pomppulinnassa vähän meininkiä. Mäkkäri kuolee. Pomppulinnassa tapahtuu. Teltta pystyy. Tragedia pomppulinnassa tapahtuu pian. Reinhardti alasta, oh, ettei jos ei se vittu kuole. Mä voitin. Jaa, turventti on paska. Jaa, Reinhardti on paska. Vene oli paskana. Ihanaa.
Ei minua johdata! Minkä takia sä kiusaat minua, Faraa? Tano Faraa Mersu kombo kiusaamassa minua! Mä en saa tappaa, mä pysäytin uuden. Oisitte lentänyt rotkoon, jätkät! Mä vittu räjätän tän tähän! Aija! Mersu resans kaikki, voi vittu, mutta sain triple killin. Mä olen ihan vitun tyytyväinen. Jos toi Mersu saa... Jos toi Mersu... Ei se soolulta mua! Et sä oikeesti soolulta mua! Mitä vittua! Mäkin oon aika tyytyväinen näihin mun triplekilleihin, mitä mä oon tän peliä kanssa. Mitä vittua tää honki? Nyt se pointti, tulkaa tänne pointille, perkele! Noni, seurkaa pois! Oi, että sulla on nanobusti ja kaikki! Tapaa ne! Täällä on molten kari tykki sun takanas! Mä oon aika hullu solttu tää lain, ihan vaikka se on vittu broken as fuck. Ja mä voin antaa hiiliä meidän tiimille, mä en luot lainkaan tohon meidän twarffiin. Jos se, niin kun, no, jos se laittaa sen tykin hyvään kohtaan, niin se voi toimia ihan hyvin. Meillä on joku yksilävuinen kääpiö, ei kun 201 lävuinen, eikö se ole? Joo, 201. Kyllä. Let's go in, boys! Mä luotan täysin tähän meidän törppöön. Joo, ne tulee sieltä kaikki! Oi vittu! Okei. Okay. Tarvitsetko sä hiiri ottos? Mä suojaan tätä törppön tykkiä, mä seison tässä tiellä. Mulla on semmonen kutina, että tuolta alakerrasta ihan pian. Sieltä tullaan! Kuolee, oi kato! Sieltä saatiin musio! Ei vitu huora! Sä oot sen jääsenen sillä puolella. Ei sieltä tule, nyt kuolee äijää. Ämmääkin. No. Ai mitä, me voitettiin! Missä hetkinen! Et oo tosissa, et toi dwarfi vei mun tappani. Se tappoi noin molemmat. Helvetin hobitti. Kyllä tää Törbjörni on kuule hyvä. Mä russi, ei ne tule ikkunasta. Älä vaan russi sinne perkele, mä pian sun elossa, koet, ne on takanas. Hän meni ikkunasta. Juokse, hyvä poika. Kui hienosti se meni. Solttu, villinä ja vapaana. Sitä ei voi vangita. Mulla on hiili taas tää kirja. Joo, mulla on niin paljon healthia, että mä en kyllä kovin nopeasti tästä hiilannu. Mä tarvin niinku viitisen lisää tommosta, että... Mistä välistä sinä siihen tulit, paskasika? No se kuoli siihen. Okei, no hyvä. Mä pistän hiili tän, jos tarvitaan. Niin, ne otti soltu. No visti... No... Siis ne otti oikeesti soltu. No katkeri siitä, kuin hyvä mä olin viime pelissä. Ne älyset toi varkki. Kato, se hyppäs tähän! Oi! Mä ootan hiiliä, mä en halua hypätä 60. Mä hyppään tonne. Noin. Hyvä poliisi, ei pelkää, mä lähden sinne. Mä lähden etsimään tätä rosvoa. Täällä on rosvo jossakin liikkeellä ja minä pidätän sen. Se ei pelaa, joka pelkää, sanoi Ismo laitilla. Poliisiauto on... Poliisiauto on kutsuttu paikalle. Mä kuulen sen. Joka kasvavan. Kuollut usio perseen säinä. Ei vittu! Jeenoin! Jeenoin! Sieltä tulee taas jotain vitsi, kun hobitti omoin. Niillä on orissa. Jaa. No koitetaan tuhota toi. Et tu tänne, saatanan. Ei, mitä vittu tuo pois? Hieno poika. Mä juoksen herran. Oi jes! Zendi boy kuoli siihen. Mä menin tänne jonnekin piiloon. Ja mä tapan tätä selkää, koska mä oon niin vitu hieno äijä. Niillä on orissa ja soldier elos. Joo, mä oon myös oltu sillä tavalla ohi. Kato! Fuck, mulla ei ollut ohjusta. Yes! No niin, siellä orissa enää, sillä ei ole minkäännäköistä selfie, eli... Joka lähti pakoon. No se ei tolla kauaks pääse. Because she's fucking PR. Sä oot täällä rappusissa. Katos tää! Noi! Ei sitten. Victory. Piu! Lyödäänkö me toi Play of the Game ja tuolla Dwarfilla, kun se killstealas? Mä oon aivan varma. Oi, että sait! Dwarf ei ansaitse. Tää pelikin tietää, että Dwarf pitää perseestä.
Sieltä lähtee poliisidiivo. Ja katso, et vitu tappoi siellä. Niin. Saatana, Dwarf. No toi oli kyllä kokonaan sun play, että ainoastaan toi vitun... Dwarf tykkiä, niin, mutta niin katso, että poliikas randi, saatana, paskakasuolia. Niin. Amatööri. Select your hero. Jaha, like close bitches. Nyt tää taas alkaa. Tai niillä on kyttädiiva kanssa, vittu! Nyt älä tää on henkilökohtaista. Tappokaa joku äijä. Kyttädiivaa sit helat ihalla päis. Ei, nyt tää on henkilökohtaista. Niilläkin on Widowmaker, tää on henkilökohtaista todellakin. Meillä on melkein samat tiimit. Me on pakko ottaa. Nyt missä meidän hiileri on? No niin, niiden kyttämobiili hajos. Homo, nyt niitä hiilejä, perkele, toi Genji tappaa ihan just. Vittu! Hei, minun... hiileri homo. Selvä homma hiileri homo, kuoli sitten. Munkin kyttämobiili hajos. Oi, että siitä kuoli ninja homo. Nää kaikki on homoja. Missä se, missä homoja, missä on hei, homo? Nyt tulee. Yks HP, vittu! Et oo toisessa toi... Niillä on niiden video ja pikkudiiva elos. Älä siinä videovilla on niinku yks HP. Oi että, jes, nätti! Nice. Silloin on enää se pikkudiiva. Jos se saa mekin takaisin, sä oot hävinnyt. No se saa se takas. Se piileksii niin kauan, että se saa se. Ei se ampuu, se on takanas. Ei, nyt se sai se, nyt se sai se. Siellä se autotallis. Se tulee! Oh, tänne lennä! Poliisi brutaali! Kettiki. Vittu! Ja se johtaa sua! Voi ei, ei me voida antaa noiden kytään voittaa! Vittu, kuolessa! Ei! Mä trouvas, mä tiesin, että mä kuolet. Mä en vaan nähnyt enää järkeä. Sillä, se on mobiilimpi kuin minä. Nyt tää on ihan vitu henkilökohtaista, niilläkin on kyttä. Mä ei oo vielä ennen tullut vastaan kyttäniin. Älä, niillä on Widowmakeri. Mä kyllä tapoisin, että mä oon parempi. Okei, nyt on parempi hiileri niin kuin hiilaman tankkia, niin... Kaks sniperi. Ei vittu, se huora melkein kuoli. Sieltä kuoli se. Oi että, miten nätti! Hei, täällä on kyttä. Kyttä on käytännössä. Älä nyt lennä tänne, homo! Vittu, minä olen ainoa kyttä näillä, mä en perkele! Ah. Noi. Kävi. Samalla lailla kuin Amerika poliiseja. Nyt on Widowmenillä. Mätkitään huol paskaks. Tuolla hei. On niiden leskentekijä. Vittu, minne sä luulet meneväs? Pysähdy lain nimessä, monesti kun mä oon jo ton sanonut, mutta kun se pitää niin hyvin paikkansa! Kuole! Ah, näin se kuuluu mennäkin. Ui, Spider-Man! Ei vittu, mä keksin mun parhaimman skini Widowmakerin. No. Spider-Man skin. Joo, just. Fuck, mä osuin siellä, mutta se taas osuu mua edua. Joo, osuu. Joo, te jätitte mut niinku yksi! En mä jättänyt, mä kuolin. Rekt, sanottiin siellä. Saatana, tapaan ainakin yhden! Oi, ei, se Genji on ihan kuollu justi. Ei! Joo. Voi vittu. Me ei voi hävittää tiimin kompio. Ei vitu. Menny helvetti apina. Saatana napina! Tää on taas näitä poliisiviittauksia. Saatana napina! Ette te taas jättänyt mua? Mä en voi jäädä tappelun kesken, vaan pahoillani. Se on pakko. Turpaan sinua! Ei! Rush B! Syykä pyöt! No, hei, nyt tulee kaikki portaita. Ei, nyt on Reinhardt, ne käytti minun charge-taktiikkaa! Oi, mitä vittua ja anaa ei älynny! Sitten ihan varovasti vaan poja. Ei mitään varovasti, niillä on Roadhogi, hui helvetti! Mä en tehty sitä anaa, niin se kuolee. Se on täällä katolla. Sillä on yksi HP sillä analla. Juokse, juokse, se on siinä. Tässä. Siinä oh, fuck! Katolla, katolla, toi katolla, katolla, takanas, takanas! No nyt se ehti jo heilata sua.
Se on siinä katolla siinä niin edessä suoraan. No ei oo enää takana ruutuki! Mä sain sydänkohta, sä oot sosiin, niin sosiin mä käännyin vittu roodokin aamain. Toi oli ihan helvetti koomisen näköistä, sä käännyt niin roodoki on siinä sun takana mahaa kiinni sun selässä. Sä et huomaa sitä. Vitun Mayday heist. Tappana. Älä tule mei tänne, mä kuoli. Tapa se ämmä. Noin. Nice. Varohoki tulee. Vittu, nyt sä tuhlas huukkiinsa, nyt ammutaan se! Nyt ammutaan se! Ei jes! Joo. Se oli siinä se voitto. Ei mä nukahi! Ei haittaa, mä tuun tiipäkään. Ah, jes! Hoki! Ei oo, mitään missä vaiheessa toi mei tohon nyt. Ei mut se on kuollu. Vah! Vittu! Hei, tänne Hoki. Sieltä! Ei! Hei, Hoki on takana, auttakaa olla. Auttakaa nyt, tappakaa toi Ana. Jes, Ana kuoli. Siellä se Hoki. Huomasin. Mikä vittu akkaa ihmisiä dildolla. Vittu yes. Kahdellakin. Tämä akka tapaa se. Vittu taa! Jes! Mei kuoli. Mei kuoli, kun löi turpa. Noi. Kato, 2v3. No niin, me kahdestaanhan me tää hoidettiinkin. Joo, tää on varmaan tosta ikasta pelistä. Siin meni sit jo kolmannet valtiorahat. Tiedätkö, mihin mä en tänään vielä itseasiassa pelannut? No. Ja nyt ei puhuta Videomakerista, nyt puhutaan aidosta herrasmiehestä. Vitu Hansa. Vitun Hansa. Voi vittu. Niillä on piilotykki täällä. I have ticket. Mä pistän siitä. Ilon bastioni ei oo totta. Ei mitään tapahtui. Mitä vittua? Huhhuh. Se siinä on helvetillinen fortti tuolla ylhäällä. Ei me päästä tästä ikinä tälleen setupilla läpi. Älä nyt, mä oon ihan tuhonnut toi niitä siellä. Ai että voi ei Mersu kuoli. Ei. Hanso, sä et pääse karkuun. Ah, jes, sain ainakin Hanso. Ei, Bastion. Mä oon ehkä vähän väärässä paikkaa ala säätää näitä pitu show tipsejä. Ei. Oi. Oh, että se oli vitun pelottavaa, toi Reinhardti vaan tulee yhtäkkiä tuolla. Ai. Tiedäs taas päättää meidän paunu eteenpäin. Tai sit ei jos tossa vittu homohatetti. Shut down! Oi. No, Lucio et nyt pääse karkuun! Stop in the name of the law! Olen piipahti lumikko! Ei minä en hyväksy tällaista. Olen piipahti lumikko! Noin! It's called a soft shuffle, sweetheart! Oi! Vai taas hero. Nyt aika näyttää mun Reaper tajun. Jaa. Oi, että. Ei! Tracer, perse! Mä en suostu! Häviimään sulle vittu! En suostu! Oli niin tiukka kilpailu! Tää on ihan paska tähtäämään tää törppö! Oo, nyt ei näy hyvä. Mä teleporttisin ystenkä melkein väärä. Ei kun Hanso! Alas täältä! Ei! Se oli niin tiukka taisto, mutta en saanut ketään! Ei, me hävittiin tää ihan oikein. Ei! Boys, no. Please. Defeat. Play of the game. Joo, se... Niin. Zeus, vittu mikä nimi. Toi oli kyllä hieno. Toi oli. Ja persen! Persen!